Auto tulee vasta. Niin. Auto tulee vasta. Niin. Hienosti sä ohjaat kyllä, joo. Erittäin taitavasti ja ennakoida. Hienosti seurata teidän sivuja siinä mun mielestä. Just, että jos hirvi tulisi tai jotain muuta tai joku toinen koira juoksisi tiedä. Sä vaan sit tietenkin niin väistäisit sitä, vähän jarruttelisit, eiks niin? Joo. Ei hassumpaa. Tulee Volvo tulee vastaan, niin kyllä tietenkin vähän katsee, että minkälainen kuski siinä on paikallista, eiks niin? Onpas siinä paha kuoppa. Joo. No, mutta miten menee? Miten porolla menee? Hienostihan tuo ohjaaminen näyttää sujuva. Oikein hienosti. Pitää katsoa vähän pidemmälle, niin. Joo, kyllä. Noin, sitä hienosti ohjata. Eikö se ole hirvitä nuo vastaan tulevat autot kaikki? Sä vaan siinä. Nyt sun pitäis vähän kääntää rattiin. Pitääkö sun painaa sitä oikeeta tassua alas? No, ei toi, silleen se menee vaan. Noin, okei. Mennään vähän lipsua ote ratista. Se on pirviinkä, kun ei nyt se sormia on, vaan tommoset tassut. Se meinaa välillä vähän lipsua. Noniin. Pörrö, sanoppa hei tänne. Pörrö. Moi sanotaan se. Noniin, hyvä.